Moi kaikille! Satsu täällä pelaa ja random peleissä. Nyt on semmonen peli vuorossa kuin Telamon Dark. Ja mä metsästin tätä peliä niin sanotusti koirekissojen kanssa. Ja loppujen lopuksi sitten löysin netistä sitten verkkokaupasta. Ja siellä oli yksi ainut enää heillä varastossa. Ja nyt sitten vihdoin viimein peli tuli postitse. Ja mä tiedän tästä pelistä sen verran, että niin, tää on selviytymispeli, hengissä selviytymispeli. Ja se ollaan niinku Kanadan maisemissa, talvisissa, oikein hyytävissä. Ja tässä on selviytymistila ja sitten on tarinatila. Tai joo, sitten tosiaankin, tässä on tosiaan aika realista niinku. Ja sitten tässä pelissä niin vihollisina tai uhkana ei oo mitkään hirviöt, eikä zombit, eikä mitkään monsterit, eikä mitkään yliluonnolliset, vaan ihan realiset luonnolliset uhkat. Eli pelaaja voi, tai hahmo voi, kuolla nälkään, janoon, kylmyyteen, villipedoille, sitten voi lisäksi kuolla lumivyörön alle, yhtenä vaihtoehtona lumivyörön alle, eli tässä on uhkana tosiaan nälkyyntyminen, jano, jäätyminen ja sitten villipedot ja luonnon, niin kuin luonnon voimat sitten, eli lumivyöryt. Joo, mennään nyt sitten peliin. Mä ajattelin, että tästä tehdä jonain vaiheessa. Jossain vaiheessa niin kuin sarjan. Varmaan aika piankin teen sarjan tästä. Mutta kokeillaan nyt tämä selviytymistilaa. Ei mennä vielä tähän tarina peliin vielä. Tai tarina. Mennään tuohon selviytymiseen. Tai sitten voitais selviytymistila. Eli tutkimus- ja selviytymispelitila. Ilman tarinaa. Ainoa tavoite on selviytyä päivästä toiseen. Ja peli päättyy vain kuolemaan. Pelaa oma tarinasi. Eli kokeillaan tätä. Mennäänpäs tästä. Uusi. Sitten matkaa, olen vaelta ja uusille ja kokeneille pelaajille, joita kiinnostaa pohdiskeleva tutkiminen. Useimmat selviytymiselementit on säädetty hyvin solviksi. Villielämät hyökkäävät vain ärsytettyinä. Enintään 5 aktiivista saavutusta. Matka ja uusille kokeneille pelaajille, jotka etsivät tasapainoista tutkimista ja selviytymiskokemusta. Villieläimiä on arvossa, mutta ne voivat lähteä peräsi. Selviytymiselementit ovat haastavia, mutta resursseja on runsaasti. Enintään 4 aktiivista saavutusta. Niin jo ainoasta resursseista. Niin tässä joutuu hyödyntämään kaikkea, mitä löytää. Niinku, eli paikkailla niinku vaatteita, niinku, että pitää vähän paremmin lämmön ja tehdä nuotioita, että saadaan lämpöä ja niin edelleen. Vaan ja veteraani pelaajille, jo tää ei oo mulle, jotka etsivät
tylyn haastavaa selviytymiskokemusta. Ja joo, tunkeilija. Kokeneille, jotka etsivät erämaan selviytymishaasteita vaikeinta. Joo, ei. Otetaan vaikka, nyt aloitetaan tällä helpolla vaeltaja. Joo, ja mihin se olisi sitten keskitasoisille pelaajille, edistyneille pelaajille haastavaa. Edistyneille pelaajille eristyksissä oleva vuoristoalue. Keskitasoisille pelaajille. Kokeneille pelaajille. Ja uusille pelaajille. Mennäänpäs tänne. Ja tietenkin nainen. Me ollaan nainen. Ja laitetaan tänne sitten. No joo. Ai on hyvä. Noin. Sandboxi. No niin. Nyt kokeillaan sitten, kuinka pitkään pystytään selviämään. Joo. No niin. Tyy. Okei. Täällä on näköjään nämä joja haukuttimia. Ei ole aseita, okei, meillä ei ole mitään. Tuo menee susia näköjään. Mitäs meillä on tuota tila? Aseet, joo, meillä ei ole mitään. Mitään varsinaisesti, piim. Jäätynyt. Okei, selvä. Tää on tikku. Otetaan tämä tikku tuosta. Joo, otan. Tässä on suuret jäljet, joo, ilmeisestikin. No tosiaankin, mä alan tekemään tästä sarjaa ja sitten mä alan tota sarjan, sitten teen tuosta tarinaa. Tarina osii tosiaan kun tarinapojaa sen pohjaisesti. Tai tarinapojan peli niinku. On tuosta kans tuota keppi tuosta oksa ja paloihin osiin tuosta. Tää on 9-prosenttisesti jäätynyt. Okei. Ai voi ottaa tuosta. Mene jänis. Puretaan tuo. Asosiin tuosta. Nyt, tässä täällä on? Onko täällä mitään? Täällä on jotakin. Vääntörauta otetaan. Tässä ensiapu. Joo. Ja. No niin. Joo. Joo. Taistelun muodon pokkaus. Joo. Otetaan tuokin tuosta. Tuota. Meillä on niin kun
Nyt tota leiritoimet, ensiapu, valonlähteet, syö. No, tää nyt on katsoa tota, jos täältä saatais niinku jotain. Tää on kiviä. Joo, otetaan kivet tuosta. Noin. Hyödynnetään. Ruusunmarjoja. Joo, sitten pii. Mistä on? Ja tuolla ei oo tota. Tuosta juostaa, joo. Hieman juostaa täältä. Pitäis tota. On tuo, mulla aivan niinku näkevinään kiven tuossa, niinku näinkin. Tässä kivi siitä, noin. Ainakin joku silta. Siltapimppa on kiviä lisää. Vaan tuosta. Kivi tuosta ja noin ja noin ja tää on kyllä mahtavan näköistä. Oma huippuhienoa. Ja tämä tausta ääni ja taustamusiikki tosi rauhoittavaa. Musta rentoa. Joo, tuota noin. Onkohan täällä mitään? Joo. Katsotaan, mitäs täältä löytyy. Tää mitään, mitä voitais hyödyntää. Kangas, joo. Sanomalehteä voi tarvita. Joo, kirjoja. Tai kirja. Vuorilimu. No, otetaan tuokin mukaan tuosta. No niin, homenen suklaapatukka. Tuo jätetään. Kalaa. Otetaan mukaan noin ja ensiapulaatikko, se on tyhjä. I think I can use this. Joo, ei nukuta. Tuossa. Joo, sianlihaa. Kollehdon sianlihaa. Tuota. This will come in handy. Sitten pitää katsotaan tota.
aseet, mitäs mulla on tää? Markku tuota. Valolähteet. Juoha. Mutta täällä on. No mä tuota. Noin. Joo. Nää soittaa tuohon noin. On toi ihan hyvin tota aitaa. Tuota. Nuo. Tuohon. Joo, tota. Duda. Nuo laitetaan tuosta. Ja sitten meillä on B. No, tuo ei ole mitään. Täällä on juu. Täältä me saadaan tuota. Niin. Tuolla on jotakin. Nobody needs this anymore. Tuolla on tuosta tuo. Mitäs täällä on tyyny? Täällä on. Sanomalehteä otetaan tuosta ja sitten otetaan. No ei tää muuta olekaan. Näköjään. Nyt voitais tota tutkia se toinen talo. Niin tuosta vierestä. Oon tää vähän pyryttää. Hieman alan tuulemaan. Täällä. Kiva myrsky. Oikein mukavaa. Joo. Jupi juu, tuota noin. Voisi katsoa tästä. I'll take it. Kirja. Lisää sytykettä. Tää on tuolla reppu tuosta. Homenen jätetään se sinne. Sanomalehti mukaan. Täällä on. Ja puretaan osiin. No. Tuosta kans puretaan osiin tuo. Ja sitten. Joo. Tuota noin. Kierrätyspuuta, joo.
Mä otetaan nuakin tuosta. Jos satutaan tarvitsemaan. This stuff will come in handy. No, puretaan tuo osiin. Saadaan polttopuita. Siitä. Kahvipurkki. No, otetaan. Tuosta ja... Sitten pii. Tuoda noin. Mikäs täällä on? Tätä mä varmaan vielä tutkinut. Vai onko mä tää jo... Tutkinko tää jo? Vähän muistelisin, että mä en oo vielä tutkinut tätä. Vai... Kaapi... Kun mä tän tutkiin näköjään. Mutta... No tota... No ihan vielä hyvin. Ei ole vielä ihan väsyneitä olla. Joku tuo hoveinen. Eli mä oon tän tutkinut jo. Tämän talon. Joo, tuota noin. Auto, onko täällä mitään? Probably useful. Mä tunnen kuiva lihaa. Noin. Täällä ei oo mitään. Ei oo mitään. Tuolla on sanomalehti. Voidaan siitä isä sytykettä. Ja tuota noin. No niin, nuo, mutta tuota... Et olekaan silta, tää on rautatie. No rautatie silta. Periaatteessa. Kiin. No joo. Silta kuin silta. Jupi juu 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 juu. Joo, tuota... Mä pitäis nyt etsiä joku laanen paikka, joka voitais vähän asettua tota... Junien kuormausalue. Mitäs täällä on? Täällä on. Niin. Tota. Ei näitä ole vaan mitään. Tässä voi olla jotakin. No, se on tyhjä. Maybe I can use this. Annua. Joo, tuo on susia.
Mennäänpäs tänne suuntaan nyt sitten. Tuota. Täällä on jotakin ehkä. Vai onko? Pitäis löytää joku lainen luola tai joku. Joku. Koska emme aloin jäätyä täällä ollenkaan. Pitäis mennä tänne. Joo. No niin, nyt on täysin valoisaa. Elikkä pääs nyt tänne. Ensimmäinen päivä niinku selvitty hengissä. Ai. Joo. Mä nyt tuon mä tutkin jo tuon kuorma-auton. Nää lava-auton. Siis jaa. Nyt on meillä mitään tuota noin. Tästä mä tää, tai mitäs tää nyt pitää nyt sitten pim. Tuo jotakin. Jotakin. Niin se on varmaan se, joo se on tuo vaunu. Mennäänpäs tänne suuntaan. Tänne näin. Joo, tuota noin. Nostaa vähän eteenpäin. Täällä ei varmaan yhtään mitään. Mitään hyödyllistä. Mutta tuota... aika amatööri tämän pelin suhteen vielä. Mutta. Vähän niinku tutustun niinku mä tein. On tekee tarinapohjaista pelisarjaa. Ja tähän selviytymiseen pikkuusen. Ennen sitä. Niin kuin alan tekee sarjaa. Tämä on ihan niin kuin sitten amatööri näissä hommissa. Katsotaan nämä täältä. Jos täältä löytyisi jotain. On vaikka ompelumerkkejä.
Neula ja lankaa ja sitten jotain puukkoa tai jotain. This will come in handy. Joo. Tuolla on jotakin. Yrttitee, joo. Ruutupaitaa. Kirja. Nobody needs this anymore. Onko täällä mitään? Ei, se on tyhjä. Tyhjä, tyhjä. Työkengät. Eivät lämpimät. Sulla. Että on nälkänäköjäänsäkin. Ei tuoku. Noin. Ja napas niitä persikoita siitä sitten. Aina. Ja tuota noin. Mikään tuon nyt tuosta niinku. Mitäs täällä on? Täällä on suklaapatukka. Ummehtunut. Napostellaan se. Kyllä varmaan tulee ruokamyrkytys tai jotain. Ummehtunut tai jotain myrkytystä, mutta ei tullut. Oikeastaan hyväkin, ettei tullut. Tullut niin kuin. Mä ei kyllä mitään tuohon niin kuin. Joo, no. Tutkitaan tuosta. No se on tyhjä tietenkin. Huppari. Joo, otetaan tuo mukaan ja tutkitaan tuolta romumetalleja. Ne kyllä painaa tuo repussa, ei vitti ottaa. Tappi. This stuff will come in handy. Sanomalehti, joo. Jap. Tuo oli tyhjää. Tyhjä pi, tyhjä, tyhjä. Apparaa. Juupijuu. Ajattelin vähän tätä, editoin tätä videota ja ennen kuin julkaisen. Ja luulen, että tulee tuossa jo ensi viikollakaan tulen sarjaa tästä. Että joo. Niin. Sellaista. Kommentoikaa ja pekuttakaa mitä pidätte ja saat sun sanoa tältä osin, että se on. Moi moi seuraavaan kertaan. Moikka moi.